pitkä veikalakia vähän tässä, että jälleen YouTube päällä ja vähän vettä tässä suuessa. Hyvää vettä. No niin, että mä tuossa eilen perjantaina tätä juttua. Eukalypio pituus menthol originaali. Tää on peruhyviä. Mirror vlogi suosittelee tätä syömistä. Pastilleet syömäten. Kyllä nää ihan maailman parempia kuin mitkä toisaalta ovat. Mikä on se blue juttu ja siinä olikin niitä juttuja. Mä ostin tänään tällaista kollaa. Wow. Vähän kolaa tässä tänne short streamille. Short streami. Ja mä sain sitten torstaina hiipa. Mä en muista. Ehkä torstaina. Ehkä perjantaina mä ostin sen. Sitten ihan uuden. Saatana. Kello on short streami. Ostakaa short streamin kolaa. Saatana. Kyllä on pärinä juomaa. Päritä tuplempi mikä ees. Minä en sano mikä Janne. Mä oon maistanut osaa kaamata laimeeta paskaa. Ei, se on laimeeta. Ihan paskaa. En suosittele juomasta. Siellä on rivi. Mä en suosittele, etkä juomasta sitä suorat rivi. Eikö sitten sitä eurosopperi ennen kuin rinkkiä. Sitä eurosopperia. Se on laimeeta. Oon mä maistanut pari kertaa, mutta mä en pääsin juomaan sitä äsken. Mä en kuvata koskaan, kaikkea kun vaan Jonne, mä Jonne, mä Jonne, mä Jonne. Tai mä en oo enää Jonne. Mä lopetin juomisen nyt. Mä lopetin kokonaan juomisen tästä kokonaan. Mä paljon joinkin sitä, mut ei enää mahdollisella näin hyvällä. Mentolia. Saatan tuon hyppää tämä mentori. Niin. Tuo mun yhdessä kaveri, mä sain sen ees käyttää sitä. Käyttää lisää panoksia. Se on Airsoft, nimittäin Pistol M. Mikä tää nimi olikaan? M27. Airsoft pistoli. Mä en Airsofta, mutta ammun pihalla mitä sanoit aina. Että sellaista. Mä en minä koskaan osattu ketään. Eikä olla vaan varuisia keskellä. Mulla nää lasit, mulla lasit päässä ja mulla pitäisi suojalasit, mutta se ei onnistu. En mä tiedä, se pitää aika olla se, kun mulla silmällä mä en näe mitään, jos mulla olisi mulle silmät päässä. Lavu. No. Ottakaa mä pihalla ylipäänsä. Mä nyt täällä, mä kävin jo aamulla. En mä nyt käy. Mä että kannattais juo eniten SodaStream kola, jos teillä on SodaStream vuotta kuin ES. Tiedätkö vingutti? Yeah! Täällä on joku tulossa nyt. Kone on kiinni. Laittaisikin niin kummempaa vois. Tänään voitais pelata jotakin tää peliä, mitäs pelattais Xboxille. No ehkä tätä King Kongia vois pelata. Mulla pitää peliä tällä hetkellä. Vois pelata vaikka... Mitä pelattais tässä? Pelataan kyllä sit peliä. Supersankaria. Pelattaisiko? Katsotaan. Joo, en pelaa. Onko surkemuspeli? Ja voi pelata tätä paintballia. Laita valmistaa käyntiin. Joten pannaan Xboxi päälle nimittäin. Ennen kuin mä pelaamaan, ehkä mä aloitan YouTubeen. Tomb Raider Legendi siellä oli. Nimittäin. Ottakaa laitan Tomb Raiderin tohon. Tää on Tomb Raider Legendi, mä haluan sen uudemman, mut mä en saa ostaa tällaista 12 vuotta.
kuten pelejä, koska ne vanhemmat surket. Mulla on putkit eivät ei kiinnosta ketään. Tää on tällainen johtopaskaa. Mä oon tekenyt nyt taulutyöviestintä. Mä en tiedä. Katso, tuo juttu on tossa, tuo valo. Kato, se tuohon häiritsee, jos tulee. Niitä on kuumuutta ollut. Ja mä en voi nähdä pelata mitään Xboxia. Mä voin katsoa. Ja siellä on mikä ilman tähän se kyllä. 26,6. Onpa ne kauhea ilma. Rovaniemellä nimittäin. Joten... Panenpa mun nimi sinne. Xbox ohjaajan päällä. Niin päällä mulla on aina salasana tässä, että siksi, että päiväpoikalla aikana joku kavereet saatko asetukseni. Mä en päästä mun tunnukselle kukaan. Voi panna nimen tuohon joku alakanavalle. Mun tähän Xboxi, mutta tää on niin hyvä peli tää. Paintballi 2009. Joo, jotakin kumpatempaa. Aloitetaan tän pelailu tässä nimittäin. Oi saatana! Meni sitten levy hajalle sitten. No ei ihan mennyt hajalle. Haistaa vitu Microsoft tästä saada. Ei mitään rikki tää DVD-asema kohta. Sinne se kuuluu. Älä ne mene sinne. Hyvä juttu. Tuli ensimmäinen kerta kun tiputtiin levyyn. Tää oli mun ensimmäinen kerta vaan. Mä sain siis siskopuolelta tuota Xboxia. Ehkä sitä ostettiin 2008-2009 joskus siipumaissa, että jouluna. Joo, että ei se kummosempaa. Uppelöitä pidä äkkiä ennen kuin tätä paintballia, joten turpakin. No en mä sano tahote. On niin, että mä hiljaa se ei kuitenkaan. Tuossa veliskunnalla kuuluu alkuun ihan kahvita soi kuven päässä. Että vai mun kummosempaa. Tää oli mun ensimmäinen kerta, että levy tippui tuohon. Ja mun ensimmäinen kerta. Ei oo kuvata tollasenkaan. Ja siinä on paikkalle käynnissä, että... Tää oli mun ensimmäinen kerta, kun tippui tää levy. Ei oo kauan ikinä tehnyt tollasen, mutta... No ei enää puhuta tossa levyssä, mutta... Sitten... Lähdetään nyt tästä pelaamaan, näin muuta sanoa täältä tähän. Paintball.